Oikein hyvää huomenta. Kello on 7.30. Ja mä maksan laskuja heti aamusta. Mä oikeesti odotan innolla, että mä näen mikä tää eräpäivä on. Koska mä oon ollut kissavahtina Pialla, kun hän oli Saksassa. Pia on siis mun kummitäti. Eräpäivä 23.11. Herregud. -40 tänään on siis ensimmäinen päivä. Mun lempparipäivä on aina eka päivä kuussa, koska silloin on rahapäivä. Tervetuloa uuden videon pariin. Siis mä vihaan tota 6.3 bussia niin kuin täydellisestä syystä. Se on aina myöhässä. Ja mä tulin äsken 12 yli ulos, kun mun bussi nyt, toinen bussi, tätä samaa numeroa, tulee 20 yli. Niin mä olin siinä jotain melkein 15 yli. Niin se bussi ajaa siihen ja sit mä oon silleen, että olenko minä myöhässä, niin kun, että onko vika minussa vai niin kun tässä linjassa. Ja sit mä tajusin, että se on 6.3, elikkä vika ei ole minussa. Mut joo, mä oon nyt lähtenyt kouluun. Mä en tiedä, miksi mun pitää sanoa toi erikseen. Varmaan näette sen ihan hyvin, kun on astunut ovesta ulos. Mut siis mä oon nukkunut viime yönä noin 5 tuntia. Ei ole Jumalan suunnittelema tämä, jäänköhän mä pyörän alle. Yleensä siihen on hyvä syy, minkä takia mä haluan jo hyvissä ajoin illalla lähteä rauhoittumaan. Koska eilen, kun mä tulin sieltä kissan vahtikeissiltä, joka kesti 3 päivää, niin Pia saapui Suomeen vasta joskus 5 maissa. Niin mä sit päätin, että mä odotan niinku Piaa, että voidaan vaihtaa kuulumiset ja tälleen ennen kuin menen kotiin. Kun mulla kestää Vuosaaresta tänne Etelä-Haagaan kotiin 1 tunti 15 minuuttia välillä. Kello oli jotain 7, kun mä olin himassa. Ja sit mun piti vielä käydä ruokakaupassa ja häärätä siinä kaikkea. Niin kun mä istahdin alas, niin kello oli jotain 9. Kuulostaa tosi nössöltä, mutta siis mulla on semmonen, mun täytyy rauhoittua jo joskus 8 aikaan. Mä tavallaan haluan, että mä nukahdan niinku ajoissa ja ideaalihan olisi siinä 11 aikaan, niin kun että mä laittaisin valot kiinni. Bussin pitäisi tulla 4 minuutin päästä, mut koska tämä on 6.3, niin se varmaan tulee 10 minuutin päästä, joten tässä odotellaan. Ja tää on nyt siis näyttö? Tää on nyt näyttö. Okei, joo. Tulee useampi tekijä samaan tilaan. Onks tää sitten enemmän joulukuun asiaa? Joo. Okei, joulukuun asiaa, joo. Jotta te tiedätte, että mihin tää... Vitsi, mä sain tänään paljon aikaiseksi. Me tehtiin semmoista CADia. CADi on semmoinen arkkitehtipiirustusohjelma. Tietysti kun tehdään pohjapiirustuksia ja tolleen, CADia käytetään siihen. On vissiin muitakin ohjelmia, mutta täällä meidän koululla me käytetään CADi ja sit Photoshopia värittämiseen ja muokkailuun ja tommoseen kaikkeen kivaa. Mä tykkään tosi paljon ja meillä on niin ihana opettaja Karoliina. Tunnit on tosi mukavia, kun hyvä opettaja. Me ollaan nyt mun luokkalaisen Isabellen kanssa matkalla tohon Hyppää eteenpäin -tapahtumaan. Jos katsoit mun aikaisemman videon, niin tiedät varmaan mistä puhun. Tutustutaan vähän yrittämiseen ja kaikkien mahdollisuuksiin siinä tapahtumassa. Terve! Siis ei tää nyt niinku packed oo, mut en mä kyllä odottanut, että täällä on näin paljon porukkaa. Mä perustin oman yrityksen, niin mä mietin näitä samoja juttuja. Me lähdettiin mun vaimon kanssa maailman ympäri matkalle, me mietittiin näitä samoja juttuja. Se oli yksi standi, missä on tämmönen, että jos olisin yrittäjä, olisin ja sit pitää laittaa se postit lapulle. Ja sit kun laittaa, niin laittaa tuohon yhteen lappuun sähköpostinsa, niin voi voittaa leffalipun. Niin täällä on ihan sikahyviä niin kun unelmia ihmisillä, tosi inspiroivaa. Ja minä tietysti laitoin tähän tämän. Jep. Lähdettiin tuolta tapahtumasta, nyt me mennään Iitun kanssa takas koululle ja en mä tiedä, mitä mä siellä edes teen, kun mä oon jo melkein tehnyt kaiken, mitä mun tarvii tänään tehdä. Niin, mutta toi Hyppää eteenpäin -tapahtuma oli kyllä tosi kiva, että siellä oli joku maailman ympärysmatkaa ja kertoi vähän siitä, että pitää uskaltaa niin kuin yrittää ja ottaa härän sarvista niin sanotusti kiinni, niin oli tosi virkistävä hänen toi osuus. Ja sieltä sai tosi paljon hyviä neuvoja yrittäjyyteen ja yleisesti sit ihan opiskeluun ja sit siellä oli läsnä noita työnantajia niinku Securitasta, kun meillä on tässä tekniikalla oppilaitoksessa. Niin mä oon sisustaja, Iitu on sisustaja, mutta täällä on aloja on, niin löytyy ICT-tä, elektroniikkaa, turva-alaa ja putkialaa ja kaiken näköistä, niin siellä oli noita
työnantajia, niiden kanssa pystyisit rupatella ja kysellä niiden yrityksestä, minkälaista siellä on työskennellä, niin sanon, että overall a great success, eikö niin? Joo. Okei, toivottavasti tästä kuuluu jotain, koska jos ei, niin sitten ollaan kusessa. Mut mä nyt saavuin Etelä-Haagaan. Mä olin eka silleen, että mä menen kotiin niin kun syömään välipalaa ja tälleen. Mun piti siis nähdä Vera tänään, niin kuin näihin aikoihin. Kello on nyt about 3. Hän nukkuu, koska hänellä on vapaa päivä tänään ja huomenna koulusta. Ilmeisesti venähti vähän eilen illalla nukkumaan meno, koska viimeinen snappi, joka mulle tuli, se lähetettiin kello 6 aamulla ja mä heräsin 6.20, niin hän ei ole vielä herännyt, kello on siis about 2:55, mä en tiedä sanoinko mä jo sen, whatever. Mä nyt sitten päätin, että mä olen psykoämmä, mä menin tuohon kauppaan, ostan jotain pieniä tuparilahjajuttuja, jotain tosi randomia ja kukat on ehkä kaunein asia, mitä mä sille ostan, mutta niin kuin toivotan hänet tervetulleeksi tänne aivan ihanaan Etelä-Haagaan, missä minäkin olen. Asustan. Vera siis muutti Puotilasta tänne. Mut joo. Ja Vera on semmonen, että kun hänet herättää, ja varsinkin tällä tavalla, musta tuntuu, että ihan sama kenet sä herätät tälleen, niin silloin nalli napsahtaa. Mut mä tiedän, että mä saan jonkinnäköisen reaktion Verasta, ja tää on nyt mun quality content. Tervetuloa, subscribe. No niin, mä oon tässä nyt Veran summerilla, siis mua jännittää ihan sikana. Hallo, avaat sä oven? Se oli sen kämppis, siis mulla olisi ollut niin täydellinen missed opportunity. Siis kun mä tiedän, Vera, siis se nukkukutukki, vaikka pommi räjähtäisi, niin hän ei herää. Niin jotenkin tää oli oletettu, että hänen kämppis vastaa tuohon summeriin. Moikka. Mistä sen huone on tuo? Onnea uuteen kotiin, kyllä! Kyllä! Mä katsoin snapin, mä kalkkaan, mitä mä tekin aavistin tai mä oikeesti aavistan demonit. Sulla on tuparilahja tässä. Oikeesti! Kiitos! Mä olen täällä alkoholiin. Too bad. Ilta on vasta nuori. Ei. Ja Lillolle ja papillekin lahja. Oh! Joo, ei. Iconic. Mä vihaan sua. Niin kuin näette tosiaan, niin siis tää muutto on erittäin erittäin tuore, koska siis tää on puolautio tää kämppä. Mut ei se mene ohi, että tää muutot on aina vähän semmosia. Pitäis sun laittaa jotain täytteitä. Ihana papi. Niin sulonen kissa. Kiva kun sä tunget niinku YouTubeen mun naamaa silloin kun mä oon niinku parhaimmillani. Todellakin. Olipa ihanaa nähdä Veeran uusi koti ja niin ihanaa kun se siis asuu nykyään näin lähellä. Koska siis se matka Puotilaan, niin siis se oli yksi pyhin vaellus. Et niinku nykyään tästä on about 10 minuuttia matkaa sullua. En valita en ollenkaan. Vera ei suostunut syömään mun iltapalaa. Hän vaan suostuu ottamaan tätä, mut sillä on huomenna vapaa päivä, niin tämä on ihan sallittua. No niin, heippa, oli kivaa. Näihin kuviin ja tunnelmiin. On kyllä siis ollut ihan tosi kiva päivä. Päin oli ihanaa nähdä Veran koti nyt, vaikka siellä oli aika keskeneräisesti vielä asiaa, mutta eihän se menoo haittaa. Tähän loppuun mä halusin sanoa, että kiitos erittäin paljon, kun katsoit tämän videon. Jos pidit, niin tilaa ihmeessä mun kanava, se jeesaa mua erittäin paljon näiden viikoittaisten videoiden tekemisessä. Ja jos haluat olla ekstra superkiva, niin laita siitä tilaa napin oikealta puolelta olevasta kellosta ilmoitukset päälle, niin saat ilmoituksen joka kerta, kun mä postaan uuden videon, niin et varmasti jää paitsi. Me nähdään taas seuraavassa. Moikka!